Olen Kristian Hakulinen ja toimin tutkijana Helsingin yliopiston lääketieteellisessä tiedekunnassa psykologian oppiaineessa. Olin alun perin kiinnostunut kansainvälisestä politiikasta ja sitten sieltä vähän niin kuin eksyin tämmöiseen poliittiseen psykologiaan. Ja se oli oikeastaan semmoinen lähtökohta sitten, että sen perusteella hain opiskelemaan psykologiaa tänne Helsinkiin. Mä päädyin aikanaan sattumalta tutkijaksi, että tässä opintojen loppuvaiheessa niin kuin innostuin tutkimuksesta ja ajattelin, että olisi hienoa tehdä väitöskirja. Ja ihan sitten sattumalta tuli tämmöinen mielenkiintoinen väitöskirja paikka tarjolle ja sitten mä hain tätä paikkaa ja sain tämmöisen väitöskirjatutkijan paikan. Ja vastaavasti taas sitten kun mä olin väitellyt, niin mä mietin, mitä mä tekisin seuraavaksi, tuli taas tämmöinen niin kuin yliopistolehtori pesti yliopistolta tarjolle, minkä mä sitten sain, mikä sitten mahdollisesti sen, että mä pystyin vähän aikaa niin kuin hahmottamaan, että mikä on sitten niin kuin oma tutkimusaihe, mitä mä voisin alkaa niin kuin tutkimaan. Ehkä tässä omassa tutkimuksessa kaikista mielenkiintoisinta on tämmöinen niin kuin yhdessä tekeminen. Se, että kun yhdessä aletaan hahmottaa jotain tämmöistä tutkimuskysymystä ja miettiä, että mikä olisi kaikista paras tapa niin kuin ratkaista tätä ongelmaa. Toki se on sitten myös mielenkiintoista, kun päästään katsomaan vähän niitä tuloksia, että minkälaisia löydöksiä on tehty sen osalta. Yleensä se kaikista mielenkiintoisin havainto on se viimeinen löydös, mitä on tehty. Et viime keväänä me julkaistiin tutkimus, missä tarkasteltiin koulumenestyksen ja mielenterveyden välistä yhteyttä. Ja tässä tutkimuksessa me havaittiin, että hyvä koulumenestys suojaa mielenterveyden häiriöiltä. Ainoa poikkeus tähän oli niin kuin syömishäiriöt, missä taas niin kuin hyvä koulumenestys oli yhteydessä korkeampaa riskiä sairastua syömishäiriöihin. Tämmöistä vastaavaa tutkimusta on tehty aikaisemmin, mutta oli vaan niin kuin hienoa päästä näyttämään tämmöisellä laajalla suomalaisella aineistolla, että tämä sama löydös myös toistuu sitten meille. Mun haave oli se, että mä voisin perustaa oman tutkimusryhmän, nyt tällä hetkellä mä elän tätä unelmaa todeksi. Ja jatkossa mä toivoisin, että mä voisin saada lisää rahoitusta, että mä voisin jatkaa tätä tutkimustoimintaa, mitä mä tällä hetkellä teen. Ja mä näen suomalaisen psykologiatieteen tulevaisuuden niin kuin oikein hyvänä. Että viimeisen ehkä tämmöisen 10 vuoden aikana meillä on psykologiassa ollut sellainen haaste, että tämmöiset vanhat klassiset psykologian tutkimukset ei oikein tahdo toistua, kun me tarkastellaan niitä uusilla paremmilla aineistoilla. Tämän kautta mä oon ehkä havaittu, on tiettyjä tämmöisiä niin kuin toimintatapoja, mitä parantamalla ja voitaisiin tehdä entistä parempaa tiedettä. Tämän lisäksi on yhä niin kuin parempia tapoja mitata psykologisia asioita ja meillä on yhä laajempia aineistoja käyttävissä. Ja kaiken kaikkiaan näkisin, että Suomessa meillä on tosi hyvät mahdollisuudet tehdä niin kuin oikein hyvää psykologista tutkimusta myös tulevaisuudessa.